Kaunis Vehmersalmen filmin on tehnyt Martti Karttunen ja kuvauskohteet ovat eri puolilta Vehmersalmen pitäjää. Kuvaus vuodelta 1956. Ensimmäinen näkymä Puutosmäeltä Kuopioon päin. Tässä Puutosmäen perunapeltoja ja edelleen Puutosmäeltä Kuuskan yli kuvattuna kohti Kallavettä eteläiseen suuntaan. Lossarin mökki Vehmersalmelta. Silloinen lossari Veikko Antikainen sylvivaimonsa kanssa, jotka hoitivat aikoinaan käsikapulalla Vehmersalmen lossia. Lossilta kuva otettu kauniiseen kaarteeseen ja Kuopioon päin. Tavilan vanhoja rantapetäjiä 100-vuotisia, joilla on paljon varmasti muistoja. Tästä kulki nimittäin talvella talvitie Kuopioon, jota myöten ajoivat aina Heinävedeltä saakka kaupunkiin hevosmiehet. Tavilan pellolta edelleen ja Tavilan karjaa. Dagni Piispasen huvilansa pihamaalla kukkakäytävällä. Huvila on ollut Piispasen suvun käytössä monia vuosikymmeniä. Tämä ja nämä paikat tunnetaan nykyisin paremmin Ritoniemen nimellä, mutta kuitenkin tämä Sallilanniemi on edelleen yksityisen omistuksessa. Tässä kenraali Kukkosen huvila, jonka perikunta vieläkin omistaa. Kenraali Kukkonenhan menehtyi pohjoisessa helikopterionnettomuudessa. Sallilanniemen rantasauna. Ja Kirkonkylän silloista kyläkuvaa. Kansakoulu ja juuri valmistunut paloasema. Kunnanvirkailijan asuintalo. Kunnansihteeri Toivo Kovanen, joka silloin oli Vehmersalmella kunnansihteerinä, rouvineen puutarhatöissä. Kuva otettu Tulisaareen johtavalla sillalla ja näkymät sieltä Särkilahteen päin. Tuulimylly Tulisaaren pellolta. Ei ole enää siipiä. Edelleen näkymiä Tulisaaresta otettuna. Siltarakennelma läheiseen saareen. Tulisaaren emäntä tulossa aitastaan ja isäntä viljelyksiltään. Tällä paikalla Akseli Kalleen Kallela on maalannut Sammon Taunon, jossa oli mallina vehmersalmellisia henkilöitä hyvin monta ja avustamassa muutenkin tätä maalausta. Samalta paikalta sitten näkymä Mustanharjun taloa kohti. Vehmersalmen vanhain koti, joka valmistui 1953. Sen aikaista henkilökuntaa. Johtajana oli Hertta Valdanius. Pappilan pihasta. Laiva menossa hakemaan tukkipuita, tukkinippuja. Tämä on kuvattu Halolan Tavilan suuntaan Pappilan laiturilta. Rovasti Kauppinen tyttärineen on onkimassa. Petteri Nyyn Nevantien rakennuttama talo, Myllyn kiinteistö. Roikan kansakoulu, jossa miettiset aloittivat opettajauransa Vehmersalmella. Talon isäntä pihalla laittelee tupakkansa tulta. Otto Pitkänen. Nämä ovat Repokankaan peltoja Roikalta. Ihalaisen talo Repokankaalta. Saitenjärvi.
5 kilometriä pitkä ja soutaja kerkisi laulaa Suvivirren alusta loppuun, kun souti järven päästä päähän. Erittäin luonnonkaunis järvi. Lippmäjärveltä otettu kuva Saitenjärven rannoista. Johtaja Larssonin maatila Jänissalosta. Tässä johtaja Larsson ja hänen rouvansa Helmi Larsson sekä talon karjaa. Siihen aikaan oli Jänissalon tilalla erittäin tuottava karja. Jänissalon, Larssonin ja Savolaisen tiilitehtaan. Tämä on Jänissalon rantaa. Näkymä Lippaniemeltä ja edelleen Juoniolahdesta. Miettisen talo ja tuulimylly. Puutossalmen lossille johtava tienpenkere. Lossihan ylittää salmen, joka johtaa Kuopioon menevälle tielle. Sitä myöten pääsee Kuopion kaupunkiin, josta on matkaa noin 26 kilometriä. Salmen ylitys ilman lossiyhteyttä vuoteen 1939 saakka. Puutossalmen ranta-asutusta. Hiltusen talo Mäenpäästä, Puutosmäeltä. Savolaisen talo, Heinäjoki. Lauri Savolainen oli menossa silloin kunnanhallituksen kokoukseen. Hän toimi kunnanhallituksen puheenjohtajana. Tässä Heinäjoen Savolaisen peltoja. Vehmersalmella oli siihen aikaan käsikäyttöiset keskukset. Räsälässä oli keskuksen hoitajana Niina Holopainen, sellainen innokas kukkien kasvattaja. Tässä on Enonlahdesta näkymä. Kuopion osuuskaupan silloinen myymälä. Enonlahdessahan hukkui louhi 1934. Mihin kuva pysähtyy, siinä on hukkumispaikka. Enonlahden koulu, joka ei ole enää toiminnassa. Pitkäaikainen opettaja Enonlahden koulussa oli Alfred Mönkkön. Tässä Kirkonkylän pojat odottelevat heinävesilaivaa, joka oli reitillään tulossa Kuopiosta, pysähtyi Vehmersalmella ja on menossa Savonlinnaan. Siihen aikaan vielä reittilaivat kulkivat Vehmersalmen ohi. Laivassa oli myöskin juhlaliputus. Kuopion osuuskaupan silloinen liikerakennus, jossa toimi myöskin posti. Nythän on rakennus uusittu. Vehmersalmen osuuskassa valmistui vuonna 1949. Tässä talon isännät tulossa johtokunnan kokouksesta: Väinö Tavila, Taavetti Savolainen, Murronsuu, Toivo Korhonen, Suntio, johtokunnan puheenjohtaja, ja Mustahärjun isäntä Arni Miettinen tulossa kokouksesta. Virtalan talon karjaa. Kuva otettu Virtalan pelloilta. Tässä etelästä otettu kuva Virtalan talon päin. Silloin eivät seutua rikkoneet maantie eivätkä silta, mutta nyt on rakennettu silta sekä maantie, jotka palvelevat liikennettä, joka on ihan välttämätöntä päästäkseen Vehmersalmen halki. Punnonsaaren nuottakota. Ja siellä on tulossa Punnonsaaren veljessarja, 7 poikaa ja isäntä ja emäntä Lauri Nyyssönen. On poikia kuin Jukolassa. Lauri Nyyssönen oli kunnon sotilas aikanaan sodassa ollessaan. Yksi veljes talosta hän kaatui.
Lahdestä otettu kuva Taipaleen Savolaan päin. Nyt mentiin Räsälään Lammille. Lammin Aukusti Pekkarisen pojat siinä juoksevat kuvaajaa vastaan. Tässä on puomin kairausta Tervassalon saaristossa. Matti Miettinen soutelee perämiehen kanssa, joka on nykyinen Koivurannan isäntä. Tässä Tupaniemi, nykyisin Olli Pekkarisen omistuksessa, joka oli ennen lehtori Väätäisellä. Hän asui kauan kesäasutusta Vehmersalmella. Tässä luonnon akvaario, Tupaniemen kalliolta otettu kuva. Räsälän Lahteen päin ja Korppisaari. Onkimies samoilta seutuvilta. Olli Pekkarinen lapsineen. Hautamäen pihamaalta otettu kuva. Talo on ollut samalla suvulla 1500-luvusta lähtien. Kuva otettu Räsälänlahteen suuntaan. Tässä ollaan menossa Happolan Lahteen ja Rytökylää kohti. Nyt on kamera ehtinyt ihan Rytökylän pelloille saakka. Silloin oli heinänteko aika ja heinäpurilaita oli pelloilla. Puutavaran niputusta Tervassalon saaristossa. Ei ollut koneita käytettävissä. Vennäin kivi, jota venäläiset sotilaat yrittivät vierittää järveen 1800-luvun sodissa. Silloinen Miettilän koulu. Näkymä Hormalahdesta. Hevonen laitumella. Hinaja on saanut puutavaralautan peräänsä ja vetää sitä Kuopiota kohti. Ylä-Korholan pihapiiristä emäntä, tytär ja miniä. Tavilan tyttärien leikkimökki. Ja Tavilan pitkäaikainen työmies, 50 vuotta taloa palvelut Otto Meklin ja talon isäntä uudistamassa nurmikkoa. Emäntä. Aatto Koponen on käynyt kyntämässä Viskarskympillä eli Vältillä, niin kuin ennen sanottiin. Nykyisin hän aurat ovat traktorin perässä, mutta kuten nähdään, niin tälläkin tavoin saatiin erittäin suora vako ja jälki oli hyvän näköistä. Nämä ovat pappilan peltoja, nykyisin asutettuja. Salon Hartikkalan isäntä Otto Mönkkönen on äästämässä risukarhilla peltoa. Niitä oli vielä siihen aikaan jopa käytössä. Se oli ihan omatekoinen, puusta valmistettu, ja tässä juotetaan sitten hevosta. Ja näin viskattiin hevosen turpaan vettä, että hevonen ei pelkää ja uskaltaa juoda. Kaivokapasta juotettiin ja samalla kapalla nostettiin myöskin talousvesi. Lahtelan pellolta vanha isäntä Väinö ja Matti ovat siellä niittotouhuissa. Kuva Lammintalon pelloilta. Korjataan heinäseipältä heinää pois käsipelillä. Nykyisin tehdään nämä samat koneilla. Siinä nykyinen talon isäntä oli kuorman päällä ja silloisia veljeksiä avustamassa. Kuorma kaadettiin käsin ja hangolla lapettiin heinät ladon sisään. Tässä lämmitetään riihtä Puutosmäessä. Kinnunen ja Mekliin, silloinen kauppias, panivat riihen lämmitä Puutosmäessä, mutta Ahoksen puinti tapahtui ja kuvattiin Salon Hartikkalassa. Olavi Leikkainen on valmistautumassa puintitouhua varten. Siinä tehdään kupon idettä. Tehtiin sellainen olkikupo, joita säilytettiin ruumenuksessa, ja näistä oljista sitten valmistettiin
matrasseja, pulstereita, nykyisin niin kuin sanotaan patjoja. Ne olivat niin kuin sängyssä sitten pehmikkeinä. Tässä riusalla puidaan irti jyvät tähkistä. Ja tällä tavalla saadaan oikeita riihikuivaa viljaa. Tässä on puinti- ja Harjun talossa Lippaniemellä. Voimakoneena oli polttomoottori. Hormalahden tilalla Liisa ja Tauno Hämäläinen lypsytouhuissa. Iltalypsyllä. Ja lehmisavut on laitettu kuten asiaan kuului. Lehmät rauhoittuivat. Tällä tavalla kärpäiset ajettiin pois. Samanlainen tilannekuva Salon Parvialasta. Maire emäntä iltalypsyllään. Kuten näkyy, niin lehmät ovat erittäin rauhallisia. Näin sitten tapahtui lypsy. Maito siivilöitiin, kaadettiin saaviin, joka vietiin kylmiin tiloihin säilytettäväksi. Talon sonni Virtalan talosta otettu kuva. Iltaemäntä tyttärineen lopettelemassa lypsypuuhia. Talon tyttäret, emäntä ja Tauno isäntä. Salon Hartikkalan emäntä Kirsti Mönkkönen on pyykillä. Ei ollut sähköjä. Pyykkilauta ja vesi lämmitettiin padassa ja tällä tavalla harjalla hangattiin pyykit puhtaaksi. Tässä Hormalahden tytär Leena sekä Liisa Hämäläinen vastan taitossa. Kunnon vasta tehdään aina käsin ilman minkäänlaista teräasetta ja panta tulee yleensä hyvältä emännältä aina tiukka. Mustinlahdesta Laakkosen pellolta perunan nostoa käsipelillä. Salon Hartikkalassa tervan keittoa. Isäntä Otto Mönkkönen on siinä laittelemassa tervaksia pataan. Ladotaan tervakset, tiivistellään pata sitten alaspäin oikein tiivisti ja laitetaan puut tuon päälle. Sytytetään tuleen ja sisällä olevat puut luovuttavat pihkan tervana ulos itsestään. Vanhan tervankeittäjän tapa oli kokeilla tervaa kengän kärkeen. Tässä katkotaan pärepölkkyjä. Siihen aikaan oli vielä pärekattoja käytössä. Alakorholan isäntä ja nykyinen isäntä Matti Rissanen. Edesmennyt Vilho isäntä oli siinä terämiehenä. Ja tien rakennusta Lippaniemen Mustilahden tiellä. Kaivinkone kuormaa ja puhdistaa tien pengertä. Tiehän valmistui vuonna 1956. Vehmersonen puhelinyhdistys luopui omasta toiminnasta ja myi Kuopion puhelinyhdistykselle linjat ja koko kaluston. Tässä Yrjö Holopaisen johdolla puhelinryhmä rakentamassa linjaa Mustinlahteen. Nuotan vetoa. Tässä potketaan nuottaa. Siinä on soutumies ja perämies. Käsin heitetään järveen ja tässä Lauri Nyyssönen on keluamassa. Tämä kelu, jolla pyöritetään köysi, joka kiristyy sitä myöten, kun kelua kierretään ja nuotta tulee lähemmäksi. Sitten loppuveto tapahtuu käsin, kuten tässä näkyy. Tässä Aaro Pykäläinen ja Lauri Nyyssönen vetämässä. Sanotaan, että
on niin kuin harvat menossa ja tiheet kun tulee, niin silloin aina tulee vähän kiirettä. Nestor Koitteen tässä on tarpomassa tarpoimella, että kalat eivät ryntää venettä kohti ja pysyvät nuoton perässä. Miettilän palloseura ja Joroisten urheilijat on siinä pallopelissä. Ihan sarjapeli oli kysymyksessä. Pelin voitti Joroinen. Se oli muuten hyvin tasaväkinen ottelu. Taustalla näkyy entinen Suoluskunnan talo. Silloin kuuluu Vehmersalmen maanmiesseuralle. Mentiin pappilan pihapiiriin. Rovasti Kauppinen keinuttaa Annikki tytärtään. Ja takaisin urheilukentälle oli pitäjänmestaruuskilpailut. UP Miettinen on kellomiehen ja Pekka Ruotsalainen, joka voittaa 100 metrin juoksu, joka oli piirin parhaita urheilijoita. Ja meidän pitäjämme paras mies Matti Hiltunen heittolajeissa työntää kuulaa. Pekka Ruotsalainen piirinmestari hyppäämässä pituutta yli 6 metriä. Mustilahden koulun oppilaat tulossa välitunnille. Silloin oli Mustilahdessa oppilaita ja vielä samaan aikaan toimi Ukolahdessakin koulu. Silloiset opettajat Annikki ja Yrjö Pitkänen. Kuva muuttui Vehmersalmen Kirkonkylän koulun pihaan ja sieltä myöskin välitunti on meneillään. Kuten näkyy, niin oppilaita oli paljon. Tässä varmasti moni tuntee kenties ehkä itsensä, kun katselee tarkkaan. Kuri ja järjestö oli silloinkin moitteetonta ja rivit olivat suoria. Kaikkien mieli teki vähän katsoa kuvaajaa. Ja koulu alkoi. Pyhäkoululaisten perinteinen kirkkopyhä. Tässä poistuva kirkkokansa. Puutusmekeläisiä tyttäriä tulossa edelleen. Rovasti Kauppinen, Eino Puputti, opettaja Voutilainen, nämä hyvin johtavia seurakuntamiehiä. Nuoret esittivät silloinkin ohjelmansa seurakuntatilaisuuksissa niin kuin nytkin. Pyhäkoulun nuoria. Vehmersalmen kirkkokuoro. Puoli vuotta ennen valittu kanttori Kotisalo johti silloista kirkkokuoroa. Vehmersalmen seurakuntahan on eronnut Kuopion maaseurakunnasta 1920 ja sinä vuonna myöskin valmistui kirkko. Tässä tuli kirkkokyyti. Sen aikainen kuorma-auton lavalla. Ei ollut linja-autoyhteyksiä saatavissa. Ja kyytimaksukin piti suorittaa. Rovasti Kauppinen ja seurakunta sisar Aili Peukkuri lähdössä seurakuntamatkalla. Vehmersalmen hautausmaalta. Hautausmaan hoitaja Emil Miettinen on siinä työssä, joka oli pitkäaikainen hautausmaan hoitaja Vehmersalmen. Tässä on sankarihaudat ja muistomerkki, jonka on veistänyt Alpo Saila. Puutosmäen hautausmaa ja sankarihaudat. Silloinen hautausmaan hoitaja Aune Miettinen. Hänen puolisonsa myöskin kaatui sodassa.
Vehmersalmen kirkko. Kaunisääniset kirkonkellot on lahjoittanut kauppaneuvos Birger Haalman. Kelloissa on kirjoitukset soi kunniaksi Jumalan ja toisessa Herra siunaa Suomen kansaa. Ja aurinkokin kampeni.